Mahdollisimman nopeasti, että kerkeää kalastaa mahdollisimman laaja alueen, kun oli vain 50 minuuttia aikaa, niin jos jää jotain paikkaa hieromaan, niin se on pian se koko 50 minuuttia siinä sitten. Hi, it's Anni from kajanaclub.com fly fishing community. So this will be a little different episode, as I was going to see a fly fishing competition and a friend told that it would be interesting to learn what the really experienced fly fishing competitors do, how to fish in fly fishing championships in Finland. So here is an interview of Heikki Kurtti, who has been competing in many fishing competitions, Finnish championships as well as international fly fishing championships. This is a slightly longer video than my typical vlogs, but I think you will like it and you'll learn some tactics for fishing competitions, what kind of flies he uses and how to fish and how to prepare for competitions. This is filmed in Finnish Fly Fishing Championships preliminary competition in Finland, in Pajakkakoski pool in Kuhmo. I hope you enjoy the interview and watching how he fishes the pool in a fishing competition. Joo, tänä vuonna tää taitaa olla ehkä vasta 5. kisa, mutta oon mä jo yli 10 vuotta, reilusti varmaan 15 vuotta kiertänyt näitä. Joo. Mikä siinä houkuttaa tai innostaa? Varmaan se on semmonen jännitys, että sitä ei oikein muuten taho enää kalalla saada, ellei lähde jonnekin kauas sitten, missä on isoja kaloja. Joo. Ja semmonen niinku aina on mahdollisuus kehittyä. Sä oot kiertänyt maailmalla kanssa? Mä oon kiertänyt maailmalla joo, että EM-kisoja ja MM-kisoja on käynyt, en nyt ihan 10, mutta yli 5 ainakin, jotain sinne välillä. Joo. Mikä se on sun taktiikka tähän nyt seuraavaan Pajakkakosken puuliin? Mahdollisimman suuren alueen yritän kalastaa. Aika on vaan 50 minuuttia, niin siinä ei kyllä kestä jäädä samaa paikkaa hieromaan pitkäksi aikaa. Varmaan aika vauhdilla tullaan menemään. Onko ne yhdet perhot ja niillä sitten mennään vai? Tuossa on tommonen tumma nymfi. Joo. Vähän iskupistettä. Se olisi niinku ottipeli. Hyvin samantyyliset 2 perhoa. Kyllä se käytännössä on nyt niin, että
Ehkä heitä vähän pintaperhoa, mutta nymfeillä kun kalastaa, niin ei siinä kerkeä vaihtelemaan. Painotusta voi vaihtaa, mutta mallit on sama. Välineet asetetaan valmiiksi ja sitten Joo. onkia vaihtaa. Mullakin on tossa 3 vapaa. Joo. Mutta kyllä pääasiassa yhtä tulee tänäänkin yhtä vaan käyttänyt suurimman osan kisasta. Joo. Ne on vähän niinku hätätilaa varten sitten. Joo. Yksi meni jo poikki, niin täytyy ottaa seuraava tila. Just. Joo. Hyvä. Eli vauhdikkaasti paljon aluetta ja onko se sulla yleinen, että aloitat tinturilla vai onko nyt päivän? Ei ehkä yleinen, mutta tuossa niskalla näkyy pintakäyntejä äsken kun kävin katsomassa, niin ajattelin ihan nopeasti kokeilla, että jos siitä saisi vaikka pari kalaa. Ihan parin minuutin kokeilu. No mitä sanoisit jollekin, joka ei ole ennen kisailuja käynyt ja ehkä vähän himottaisi mietityttää, niin mitä vinkkiä sanoisit? Tai... No kisoissa oppii ainakin paljon. Nytkin on tämmöinen taisteluparimenetelmä, että kilpailijat valvoo toisiaan, niin siinä näkee sitten mitä se oma taistelupari tekee. Niin se on ainakin hyvä keino tai kehittää itseään ja parantaa omia taitoja. Rohkeasti mukavaa. Mikä on suuri oivallus, mitä olet itse näissä kisahommissa oppinut perhokalastuksesta? No nyt pistit pahan, kun tuntuu, että oppii joka vuosi paljon lisää, mutta. Se on ehkä se, että kun kiertänyt maailmallakin, niin samat perhot toimii Kuhmossa kuin Coloradossa ja Italiassa ja kalat käyttäytyy hyvin samalla lailla joka puolella maailmaa. Nyt on kala, okei. Show me what's up, put me off the ground.
Mites meni kisa? Ihan kohtalaisesti meni, että alku oli hiljainen ja loppua kohden parani, että kuuma tuli. Mitä kaloja tuli? Muutama, olisiko 3 taimenta ehkä, vai 4 ja loput oli harjuksia sitten. Aika pieniä harjuksia pääasiassa. Ja minkälaisilla perhoilla? Perhot oli juuri ne, mitä tuossa aikaisemmin katsottiin, että tämmösiä tummia pieniä kuulapäitä. Ei tarvinnut vaihtaa. Ja käytkö sä harjoittelemassa etukäteen näitä tiettyjä paikkoja? Riippuu vähän. Joitakin kilpailuja varten tulee käytyä, mutta nykyään aika vähän. On sen verran paljon tullut kierrettyä näitä, niin ne aika samat jutut toimii kyllä vuodesta toiseen. Minkälaisia paikkoja sä katsot koskesta? No vähän kaikenlaista. Tietenkin ne perusruokailupaikat, mutta sitten myös semmoiset paikat, että mihin ehkä kaikki ei osaa sitä perhoa uittaa. Siellä on usein semmoisia kaloja, joita ei ole vielä häiritty. Ne ottaa vähän helpommin kiinni. Vaikeat paikat on yleensä hyvin. I hope you liked this video. If you did, please click the like and share it with your fishing buddies, and make sure to subscribe to my YouTube channel. And if you're interested about fly fishing, I have a little free gift for you. You can get my free fly fishing cheat sheet from the download link below the video. Thanks for watching, and I'll see you on the next episode. Sure.